Ristoon Suomi pääsee vyöryttämään. Ja tässä on paikka! Ja Miro Aaltonen tekee maalin! Ei se vaadi kuin sen yhden tekopaikan. Tämä pelataan loistavasti loppuun saakka. Ja Nättiseltä upea pohjustus tähän maaliin. Miro Aaltonen 1-0 Suomelle. Ja juuri tulla hyvin hyökkäysalue, mutta ei lähdetä heti. Aaltonen on siellä tekemässä hyvää duunia. Kahden sveitsiläispelaajan takaa pääsee hyvin irtokiekkoon käsiin. Ja aivan loistava ja tärkeä maali. Tätä herroilla on hieman yhteisiä maileja. Kohdalla, kun sitten tulee viivasta. Seuraava toimitus ja se kimpoaa verran edestä sisään. Nähdäkseni menee sveitsiläispuolustajasta loppujen lopuksi maaliin. Ja Reto Berra on ohitettu toistamiseen tässä ottelussa. Maalin tekijänä Mikko Lehtonen. Granulta aivan loistava tukipelaaminen maali edessä. Saako jopa mailaan väliin vai meneekö se Alatalon maali? Se on Alatalon maali. Se maalin kuitenkin tekee. Ja sama määrä tehopisteitä, piste per peli kuin sitten loistava. Katko Björnistä. Björni Anttila ja 3-0! Wow! Siinä iskee Suomen haalariosasto tärkeä maalin, aivan loistava katko. Ja Michael Fora saa poistua vaihtoaitioon kallella kypärin. Ja katsokaa näitä ilmeitä, katsokaa tuota tunnetta, mikä leijonajoukkuessa on. Suomi 3, Sveitsi 0. Flexi, mutta tässä hieno syöttö, pikku syöttö tuon keskelle ja hyvä kuti. Joo, ja siinä tuleeko siihen vielä Säteri eteen kyllä oikea-aikaisesti vielä tuota maalin takaa toi liike kumminkin, että jollain tavalla vähän ehkä, no ei se maskissa ole, mutta kumminkin varmaan häiritsee, mutta hyvin pelattu kyllä Sveitsiltä. Are you listening? Damn.